No niin, arvoisat TV-vision kuuntelijat. Ainahan se jotakin kivaa pitää keksiä tuo minun nainen ajattelin, että pitää panna tää, mikä tää on, 700 kuutionen Honda käyntiin ja lähteä tailulla ja aina niinku pitää olla jämynä näin, että nuuska huule ja kaljaa suuhun ja ikinä kannata selvinpäin näitä vehkeitä ajassa. Nämä on siis niin helppoja hommia. Pikukännissä on paljon hauskempaa. Ja ei muuta kuin iloisiin kuulemisiin ja kohta pannaan kalat pakki päälle. Noin, joo se liikkuu. Panna jarrupohja ja ykköstä pesää ja kaasua lisää perkele. Alkaa se kuule multa pöliisi.